Morjes, minä eli Piisisen Jorma ja Harjakaisen Timo halutaan lähettää terveiset täältä Harjakaisen ja Piisisen talkoista koko talkooväelle. Kyseessä on siis tietenkin hometalkoot, eli talkooväki tarkoittaa teitä kaikkia, siis kaikkia teitä suomalaisia. Myös Make siellä nurkassa, joka nukkuu tällä hetkellä. Kotien kosteusvauriot kuulostavat monen korvaan kaukaisilta ja epätodennäköisiltä, mutta todellisuudessa homeongelma on suuri ja salakavala tauti. Tiedätkö sinä? Onko sinulla hometta kodissasi? Kysyt sä multa? Niin. Ei hajuakaan, eli ei oo. No niin, sitä myös tarkoitin. Eli nyt seuraa 4 kullan ja terveen kodin arvoista vinkkiä homehelvetin välttämiseksi. 1. Talot pitäisi tehdä vähintään 100 vuodeksi. Miksi siis hosua ne pilalle jo rakennusvaiheessa? Näinhän se, että hosumalla ei tule kuin kusipäitä lapsia. Kattokaa vaikka Jormaa tässä vieressä. 2. Jos rakennat uutta taloa, palkkaa kirjallisella sopimuksella ammattilainen avuksi sekä suunnittelu, sopimus että rakennusvaiheessa. Ja Harjakainen Oy solmii vaan suullisia sopimuksia, niistä ei sitten lipsautella kertoa. Ja 3. Älä maksa kotisi rakennusurakoitsijalle etukäteen, vaan vasta työvaiheiden valmistumisen edetessä. Hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Niin on nämä huonosti tehty on puoliksi suunniteltu näissä. Näin se menee. Ja sitten viimeisenä, kohta 4. Tutkituta kotisi. Kosteusvaurioiden löytäminen ja korjaus on vaikeaa. Käytä aina kosteusvaurioihin erikoistunutta rakennusterveysasiantuntijaa tai kuntotutkijaa. Lisää tärkeää tietoa osoitteessa hometalkoot.fi. Perhänä, kun mä oon ihan eri kirjaimilla yrittänyt naputtaa, mutta sieltä ei löydy mitään homotalkoita, mutta se olikin väärin. Hei, halusin ympäristöministeriöön lähettää vielä sellaiset terveiset, niin että tiedätkö mitä saa, kun yhdistää valtion virkamiehen ja Al-Qaida-terroristin? No. Tappaja etana. Noniin, hauskaa päivänjatkoa teille kaikille. Moi moi! Moi!